Hei, kuulkaa, Halo? Ootas. Tervehdys. Sen mä haluaisin sanoa, että nyt taas kerran näin jouluaaton aattona on UP-jouluspesiaalin aika. Ja sen verran siitä, että se on tänä vuonna todella spesiaali. Tässä tarunluotteisessa maastossa seikkailee tänä vuonna myöskin joulun haltija, joka on, terve, erehdyttävän paljon Jari Sillanpään näköinen. Minä olen joulumielen haltija ja tämä on UP+. Hyvää ja kaunista. Juhlaan tarvitaan erinomaista läsnäoloa, lämmintä sydäntä, rakkautta, tärkeimmät asiat. Tosi ihanalta olla mukana täällä uusi päivän kuvauksissa. Nyt meillä tuli ruokatunti, jonka minä täytän julistekuvauksella. Larin kanssa otetaan julistekuvaa ja sitten täällä oli myös joku lehtihaastattelu tehdään Hanna-Riikan kanssa. Joku yhteishaastattelu ja kuvauksia ja tämmöisiä, että ei hirveästi ruokarauhaa. Tämä on hirveän kiireinen päivä. 7 olin täällä. Pikkasen myöhässä, mutta niin kuin 3 minuuttia tai jotain. Ja sitten maskista suoraan näihin juttuihin ja sitten illalla myöhään pääsee kotiin. Että tämä on jännää puuhaa. Tästä tulee ihan mieletön joulushow, mutta täytyy sanoa, että on hienoa, että me saadaan vieraaksi artisteja, jotka on oikeasti äärimmäisen hyviä, mutta myös tässä UP-maailmassa niin tämä on erittäin mahtava kokemus. Hyvää joulua! Tämä on tosi hauska. Tämä on mulle ihan uusi kokemus, tämmöinen TV-sarjan niinku kuvaaminen. Että tämä on tosi jännää, että asiat voi yhtäkkiä muuttua ja voi joutua lyhentämään tai pidentämään tai näin, että kaikki on niinku TV-katsojan niinku armolta, että sinne kuvan tuottamisen armolla ja näin. Että tämä on tosi jännää. Kokeillaanko laittaa kädet tänne? Ai, sä oot tämmöset tehnyt tähän. Ei oo tuo Ritva on niin kätsy. Kato, se on tehnyt se on niin kätsy, Timu. Kato, se on tehnyt nää käsin itse. Se oli tilannut jostain oikeat, niinku, en mä tiedä, tehdas valmisteet ja sitten oli niin valtavan isot, niin hän on näpertänyt 14 kappaletta tämmöistä ainakin. Ihan uskomaton. Ja vaan tämän tähden vuoksi. Tämä eläin, se symboloi muutosta. Ja sitähän tässä mun elämässä myös on. Sitten osassa kuvista niin olisi kiva, että sä katsoisit kameraan ja ottaisit just sellaisen vähän pikkasen ilkikurisen ilmeen, että niinku tää homma on sulla hanskassa. Oikein jees. On hyvä ilme. Niin on. Toi on itse asiassa tosi hyvä. Onko itsessään Joo. taikuri hyvä? Tuolta vaan noin. Joo. Valkoiset. Sehän on tosi hyvä. Siis mä oon niin hyvän näköinen. Siis mä oon niin, viitsikö mä oon hyvän näköinen tuossa. Niin hei, hyvin otettu kuva mun mielestä. Mahtavaa. Kyllä, mä oon niin loistava näyttelijä. Ja takana hämöttää. Kato, tuolla se on se terppa. Itse asiassa se on Lari, mutta se on vaan naamioitu semmoiseksi teroksi. Eikä tämäkään ole oikeasti virtaus. Tämähän on tämmönen kaupungin silhuetti tässä vaan. Niin. Eikä tää edes oikeaa lunta. Tämä on itse asiassa, tää on ihan fiktio. Niin. Tässä on mitään järkeä. Ei mitään. Koska meillä on Jari Sillanpää ja koska meillä on joulu. Muista katsoa uuden päivän joulun erikoisjakso 23. joulukuuta kello 19.45. Mä olen Jouluhaltija, hei! Niin, se pienessä muusikko. Hei, mä olen jouluhaltija.